Kesko parantaa merkittävästi kasvavan Vuosaaren alueen palvelutarjontaa muuttamalla kauppakeskus Kolumbuksen K-supermarketin K-City Marketiksi. K-City Marketiksi muuttuessa valikoima laajenee myös runsaasti. Elintarvikkeiden rinnalle tuodaan asiakkaiden toivomia uusia tuoteryhmiä, kuten vaatetus, kosmetiikka, kodintekniikka, lasten lelut, taloustavara ja keittiön sekä ruoan valmistukseen tarvittavia tuotteita. Miten tämä muutos K-supermarketista K-City Marketiksi on mielestänne onnistunut ja onko muutos teille itsellenne mieleinen? On mieleinen. Tämä oli ennen City Market ja sitten se muuttui K-supermarketiksi ja minä olen tyytyväinen, että palattiin vanhaan. No on ollut ihan mieleinen. Mä tykkään, että on paljon laajempi valikoima. Mä kumminkin asun tässä Vuosaaressa, niin tulee käytyä täältä tosi paljon. Tuleeko tämä muutos vaikuttamaan siihen, minkä kaupan itse valitsette mieluiten oma asiointianne ajatellen? Aina K-kauppa. Koska sitten täältä löytyy niinku kaikki. Et on niin hyvä valikoima, että kyllä tulee käytyä tosi enemmän sellaisista, missä on tietenkin kaikki, eikä sille tarvitse käydä monessa eri kaupassa. Kolumbuksesta löytyy myös kilpaileva S-ryhmän Market, sekä Itäkeskuksesta löytyy myös iso Prisma ja K-City Market. Löytyykö näille kaikille kaupoille asiakkaita vielä hyvin kaiken tämän kilpailun keskellä? Vaikea kysymys, mutta me ollaan vanhoja pakki-idiootteja, että me halutaan käydä samassa kaupassa aina. Vireä, vihreä ja merellinen Vuosaari on ollut useita vuosia peräkkäin Helsingin kasvavin asuinalue ja onkin suurin kaupungin osa asukasluvultaan. Vuosaarelaisia on nyt jo 40 000 ja määrän odotetaan yhä vain kasvavan lähivuosina. Kolumbuksen City Marketin muutoksen myötä kasvaa koko Suomen City Markettien määrä 82 kauppaan.